Nauhoitan, niin otat sen, sen kokonaiskuvan siitä, niin mulla on tällä vähän tarkempaa kuvaa. Elikkä tämmöisellä vaiheessa. Ota se, joo, älä zoomaa mihinkään, vaan seuraa vain sillä niinku... Joo, mä menen vähän... Äläkä liikuta sitä kameraa, vaan pidä se paikalla suurin piirtein. Mutta tällä liikutan, tällä toisella se. Joo, ota vaan taaksepäin. Himmo kovaa on, et se ei silleen, mutta mä ajattelin kyllä piti ottaa kamera mukaan tästä puhelimesta aika hätäisesti menee ylä. Paljon nimiä listassa. 4G, muuta vauhtia mennään, niin tulee kyllä paljon. Sitten reunalle ja... Meikälään ottaa korkean paikkaan mukaan vielä. Hyvin vittu kun tekee. Horisontti. Vittu mua vituttaa. Kädet leviälle ja tuu alhaan sieltä. Vittu mua vituttaa. Kaatuu. Jumalautas se sitten on paljon. Kato, heijaa. Tuu nyt. Kyllä. Siellä kyllä sydän tulee rinnasta. Sanoo varmaan jotenkin näin toi korimies, että kaadut sitten kun sieltä tulee. Se hetki kyllä, koskaan ei ole hyvä hetki päästää irti ja kaatua, mutta kyllä se... Se kattelee maisemia 1-2. Oli se tosi keskistä, ei paljon hymyilyä eikä. Kippaa. Hanna! Toija! Tonti! Tiedän missä! Ei sinun aika on. Vähän mulla on. Haluan pois täältä, saatana. Taju ei vissiin lähti. Niin, se nyt ohjauskunnokset sieltä. Kyllä se on mieleen tässä jotakin sillä lailla pitää. Niin. Ei varmaan ole ehtoa. On jotakin hyppää. Jos Vielä